Tervetuloa Savari-väliraportointikoulutukseen. Koulutuksessa käydään läpi, miten väliraportteja voidaan hakea Roidun raportointialustalta. Päästäksesi Roidun raportointialustalle tarvitset tunnukset sinne. Tunnus lähetetään niille henkilöille, jotka ovat ilmoittautuneet Sovarin käyttäjiksi ja toimivat omassa organisaatiossaan Sovarista vastaavana käyttäjänä. Ilmoittautuaksesi ja tilataksesi tunnukset, mene sivulle www.tinyurl.com/endsovari. Täytä tiedot ja lähetä lomake. Saat Roidulta sähköpostiin tunnuksen aktivoimislinkin. Aktivoi tunnus ja valitse salasana, minkä jälkeen pääset kirjautumaan sisään ja tarkastelemaan raportointia. Aktivoimislinkki on voimassa 2 viikkoa sen saapumisesta, joten tunnuksen aktivoiminen kannattaa tehdä mahdollisimman pian aktivointilinkin saapumisesta. Jos tunnuksesi on kuitenkin päässyt vanhentumaan tai yhteystietonne Sovariin liittyen ovat muuttuneet, ota yhteyttä Into, etsivä nuorisotyö- ja työpajatoiminta ry:n Riitta Kinnuseen riitta.kinnunen@into.ry.fi. Roidun raportointialustalle kirjaudutaan osoitteessa my.roidu.com. Käyttäjätunnuksena toimii sähköpostiosoitteesi. Salasanan olet päässyt määrittelemään tilin aktivoinnin yhteydessä. Jos salasanasi on unohtunut, saat sen palautettua kirjautumissivulta löytyvän linkin kautta. Kirjautuessa vahvistetaan vielä, että kirjautuja ei ole robotti, jonka jälkeen pääset kirjautumaan sisään. Oikeasta yläkulmasta avautuvan valikon kautta pääset muuttamaan omia asetuksiasi ja kirjautumaan ulos palvelusta. Asetuksista pääset vaihtamaan kielivalintaa. Roidua voi käyttää suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Asetuksista pääset myös vaihtamaan päiväyksen muodon haluamaksesi. Tämä vaikuttaa siihen, missä muodossa päivämäärä näytetään raporteilla. Myös salasanan vaihtaminen tapahtuu asetuksista. Yläpalkista löytyy raportointivälilehti, jota klikkaamalla pääset raportoinnin etusivulle. Raportoinnin etusivulta löydät sinulle jaetut kyselyt. Klikkaamalla kyselyn korttia pääset tarkastelemaan raportointinäkymää. Raportointinäkymä koostuu 3 osasta: suodatusvalikosta, itse raportointiosiosta sekä oikean reunan oranssista toimintonapista. Suodatusvalikossa ensimmäisenä valitaan ajanjakso, jolta tuloksia halutaan katsella. Ajanjakson voi valita valmiista vaihtoehdoista tai kalenterinäkymästä. Järjestelmä näyttää automaattisesti tulokset viimeiseltä 7 päivältä. Valintaa muuttamalla raporttinäkymä päivittyy halutulle ajanjaksolle. Valitsemalla koko ajalta saat näkyviin kaikki kertyneet vastaukset. Tarkastellaan nyt tuloksia kuluvalta vuodelta. Ajanjakson valinnan alapuolelta löytyy taustatiedot-valikko sekä vastaukset-valikko. Taustatietojen alta löytyy erilaisia taustatietoja, joiden avulla tuloksia voidaan suodattaa. Klikkaamalla halutusta taustatiedosta, kuten kohdasta työpaja, avautuu näkyviin sinulle jaetut työpajat. Valitsemalla työpajan suodattuu raportointinäkymään vain halutun työpajan tulokset.
Lisäsuodatuksia voi tehdä valitsemalla taustatietovalikosta lisää taustatietoja. Esimerkiksi yksikkökohtaisia tuloksia voidaan tarkastella valitsemalla yksikkötaustatiedon alta haluttu yksikkö. Jos järjestelmä ei jostain syystä pysty noutamaan rajausten mukaisia tuloksia, voit päivittää raporttiosion klikkaamalla oranssia päivitysikonia suodatusvalikon vieressä. Raportointiin on asetettu raja, että vastaukset eivät näy, jollei kyseisellä aikavälillä ole tullut vähintään 7 vastausta. Silloin raporttiosiossa on teksti, ei riittävästi vastauksia näytettäväksi. Raportit päivittyvät 7 vastaajan välein, joten raportilla ei välttämättä näy viimeisimmät vastaukset. Jos raportoinnissa esiintyy ongelmia, voi siitä olla yhteydessä Roidun tukeen. Sivun oikeasta reunasta löytyy oranssi Lataa raportti-painike. Sitä klikkaamalla voit ladata koneellesi PDF- tai PowerPoint-raportin. Ladattuun raporttiin tulostuu raportti valitsemillasi suodatuksilla. Raportti latautuu latausasetuksistasi riippuen tietokoneesi lataukset kansioon tai muuhun valitsemaasi kansioon. Raportin etusivulla näkyy raportilla käytetyt rajaukset, kuten aika- ja yksikkösuodatukset. Raportin alkupuolella on taustatietokysymyksiä, joissa näkyy vastausmäärät ja jakaumat kuvaajissa. Niiden jälkeen raportilta löytyy kuvaajat varsinaisista kysymyksistä. Niissä kuvaajissa näkyy vastausmäärien ja jakauman lisäksi myös keskiarvot. Avovastaukset näkyvät raportilla kirjoitetussa muodossa listana. Jokaisessa kysymyksessä on vähintään 7 vastaajan raja. Kysymykseen tulleet vastaukset eivät näy, jos siihen on vastannut alle 7 vastaajaa. Vuosiraportit toimitetaan erikseen sähköpostin välityksellä. Linkit vuosiraportteihin toimitetaan aina seuraavan kalenterivuoden alussa. Vuosiraportti on laajempi ja monipuolisempi kuin raportointialustalta noudattava väliraportti, eli jatkuva raportointi. Raportoinnin tunnuksiin liittyvissä asioissa voit olla yhteydessä Riitta Kinnuseen riitta.kinnunen@into.ry.fi. Ole yhteydessä, jos sovarikäyttäjien yhteystiedoissa on tapahtunut muutoksia, tarvitset uuden tunnuksen Roidun raportointiin kirjautumista varten, tai saamasi linkki raportointiin on ehtinyt vanhentua ja tarvitset uuden linkin kirjautumista varten. Roidun tukeen tuki@roidu.com voit olla yhteydessä, kun tarvitset teknistä apua sovariraportointiin.